No niin, hyvää iltaa, yötä, aamua, kuin kullekin. Tervetuloa takaisin Finnerus 10V-lähetyksen pariin. Ja täällä on vähän aikatauluun tullut muutoksia, joten ollaan otettu Tohelot näyttämään mitäs peliä. Joo, morjes Tohelot täällä. Ja Styksiä taas jälleen kerran. Ajattelin, että kun mä olen aloittanut täällä mun enemmän tai vähemmän speedrun ura, niin oli kiva saada tää tänne mukaan. Lomperihän tää ei ollut, mutta tälleen että varaa paikalta otettiin sisään. Ja nyt sitten mun kaverina tässä on Deokin, joka näytti tuossa pari tuntia sitten tuota Blastermaster Zeroa. Siitä Zero Sleep-blogista puheen ollen, niin nyt ollaan kyllä aika sen keskiössä. Kyllä. Ja mitä pidemmittä puheita, niin mistäs tosta menemään, niin saadaan tää latausruutu ohitte, niin aika käyntiin, niin päästään vielä nukkumaankin. Pitäis tota vähän tuohon keskemmälle ja muuta kuin viimeiset prosentit vielä lasketaan noin. Ei muuta kuin 3-2 yhteen ja lenkilleen. Oi, sieltä Timolta tuli töräytykset, kiitokset. Tosiaan, Styx, Shards of Darkness, of Orcs and Men-sarjaan sijoittuva peli. Ja tämähän on toinen osa tästä, no teoriassa kai trilogia, mutta mä en laske sitä ekaa peliä tähän sarjaan messiin. Niin, tää on duologi sitten, ehkä enemmän tämmöisen viralliselta kannalta. Tää on sitä se jatko-osa Master of Shadowsille, jossa seikkailee. Tuttu Styx-hahmo kannattaa katsoa nopee. Ja mehän ollaan tämmönen vihreä goblini, jolla on vähän enemmän taitoa kuin normaalilla goblinina. Me pystytään muuntautua näkymättömäksi niin kuin näkyy. Ja sitten, koska me ollaan ikäviä olentoja kai enemmän tai vähemmän, niin mehän sitten varastetaan kaikki, mikä ei ole olettu kiinni. Ja täällä sitten tehdään semmosia erinäisiä anttihommia, että saadaan maksettua meidän rahaa, saadaan ostettua niillä kivoja juttuja ja syötyä hyvin. Täällä sitten esimerkiksi meidän tää tutorialikeikka on tää ensimmäinen keikka ja siinä sitten opetellaan näitä Styxin taitoja. Täällä sitten peli kertoo, että sulla on hiiviskelyä, sulla on taikavoimia, käytä ympäristöä sen hyväksi ja näin poispäin, niin kaikkea löytyy. Meidän ekan keikan tehtävänä on vaan sitten näitä rahapusseja käydä täältä varastamassa, eli täällä on vartijoiden palkat on siellä noilla niin kuin näkyy Cards Bay, niin on noilla, mikä tää on, accountant, suomeksi joku, kirjan pitää, kiitos Timo, niin käydään niiltä sitten vähän keventämässä taakkaa. Ja sitten tässä näin, niin kuin näkyy, otetaan vähän ylimääräistä tavaraa täältä messiin, koska tää peli, alunperinhän tää ei ollut näin rikki kuin tää nykyään on, mutta kun meikäläinen alkoi tätä aikanaan routtaamaan uudestaan, niin tästä löytyi, tämmönen, näette tuossa vähän myöhemmin, minkä takia me kerätään näitä tavaroita, niin on muuttanut muotoaan tässä vuosien saatossa. Täältä käydään häirättää tämän yhden kirjanpitäjän huomioon. Hän avaa meille semmoisen oven, mitä normaalisti ei avattaisi ilman lockpickia, mutta koska sehän avaa sen meidän puolesta, niin me ei tarvita sitä. Täältä saadaan lisää tavaraa meidän takataskuihin, ja hän avaa meille itse asiassa mukavasti vielä toisenkin oven, koska hän pelkää meitä niin paljon, että yrittää päästä mahdollisimman kauasti. Tämä on toinen lukittu ovi, ja täältä päästään sitten pikkusen nopeammin tonne viimeisen kirjanpitäjän luokse. Tuosta napataan noin, ja ei muuta kuin sitten pakomatkalla, ja täällä meitä odottaa sitten tämmönen kuuma ilmapallo, että päästään pois täältä. Siinä oli ensimmäinen keikka suoritettuna. Nyt sitten palataan tänne Styxin omaan pieneen kotikoloon tämmöiseen vuoren sisälle. Ja täältä sitten pystytään päivittämään ja tekemään kaikkea kivaa. Tällä hetkellä me ei tarvita oikeastaan muuta kuin otettiin pari kiveä tuossa aikaisemmin, niin me saadaan craftettyä tämmöinen boltti, mitä tarvitaan tasan kerran koko pelissä. Ja muuten ei sitten käytetäkään. Ja nyt sitten uuden loaden screenin saatteleman päästään tekemään sitten pelaamaan tonne kukaantumille tän keikan alun perin Efronin luokse. Ja hän sitten antaa meille siitä hiukan vaivan palkkaa ja saadaan sitten myöskin
manaa, eli tässä maailmassa tota ämberiä. Mikä sitä onkaan suomeksi jotain? On sille ehkä joku suomenkielinen vastine. Mä vaan sanon, että se on manaa, mutta erinäköisenä. Jotain loreo, mutta mä yritän nyt miettiä tässä, että mitä se oli. Kiva tietää 3 aamuyöstä. Jotain tota siis, vähän sama kuin, onko se Kremlini, missä on se, että ei saa keskiyön jälkeen tota, märättää ja syötättää, niin sama idea periaatteessa. Elikkä täällä on Goblin invaasio, jotka on tullut tästä meidän Styksistä, elikkä ne vaan moninkertaistuu täällä ja aiheuttaa yleistä pahennusta ja hajottaa paikkoja ja tämmöstä, niin sitten tota, siellä ylemmät tahot on päättänyt, että jokaisesta goblinista saa sitten jonkun verran rahaa, jos niitä käy sitten tuhoamassa ja näyttämässä sitten sen, että on, tosiaan on, on tapettu. Kamala ennakkoluulosta. Ja nyt sitten päästään. Saatiin uusi tehtävä sitten Efronilta, että meidän pitäisi päästä tota, niin semmoiseen ilmalaivan kyytiin ja siellä sitten käydä tekemässä yksi toinen keikka. Käydään tota, varastamassa semmoinen, hän sen on tämmöinen niin kuin valtiattaren, tai vallanpitäjän tämmöinen, valtikkako se on? Ilmeisesti kai joo. Niin. Käydään sitten ilmalaivasta se hake, kun se on täällä korkeuksissa. Ja tämähän on valitettavasti yksi niistä tehtävistä, mistä meillä ei ole mitään tietoa, mitä tätä voitaisiin nopeuttaa. Niin jos teokin on jotain kysymyksiä herännyt tässä näin, niin voidaan kuule löpistä niitä. Mun tehtävä oli vaan tökkää sua olkapäähän, jos meinaat ruveta nuokkumaan liikaa, että en mä ole mitään muuta kysyä. Aha, no niin, hyvä. Ymmärtääkseni stelttailet paljon ja vähän ajan päästä rupeat jotain tosi laitonta tekemään myöskin. Kyllä. No, en mä tiedä. Tosiaan stelttailusta puheen ollen, niin tää ei oo kovin steltti, että mennään vaan suoraan päätä tonne tota, ruorin kyytiin ja tehdään vähän omia suunnitelmia, että viedä sitä lähemmäs tota pää ilmalaivoa. Täällä sitten on se keikka, mikä meidän pitää suorittaa. Tässä tosiaan, samalla lailla kuin Blaster Masterissa, niin vaikka me nyt ollaan, meillä elämämittari löytyy, niin tässäkin pelissä henki on hyvin herkässä, että 6% damagea meidän pitäisi mukamas ottaa vastaan, mutta jotkut tekee enemmän kuin sen, niin jotkut tappaa suoraan, jotkut ottaa yhden, jotkut 2 tota niin, vahinkopistettä, niin se ei, toi 6 ei paljon merkkaa loppupeleissä, ja me pelataan vielä helpoimmalla tasolla. Tässä on 4 vaikeusastetta, niin vaikeimmalla sä et edes pysty tappamaan vihollisia. Ja oliko muistaakseni, että jos sut nähdään, niin se on suoraan game overi. Saatto olla, et puhu nyt potaskaan, mutta jotain tämmöistä, että se on niinku kaikista vaikein tota, niin, vaikeusaste. Sen takia, minkä tosiaan yksi Styksin repertuaali kuuluu se, että voidaan tehdä tämmönen klooni, miten me voidaan ohjastaa tietyn aikaa. Niin me käytiin heittämässä tuohon kutskenen striggeriin, että meidän itse ei tarvi olla siellä. Riittää vaan, että se klooni käy tekemässä sen ja sitten saadaan tehtävä tehtyä ja pois täältä päästään. Tarjonnan mukaanhan nyt sitten, meidän piti tämä valtikka käydä varastamassa, mutta joku muu kerkesi ennen meitä, niin nyt sitten aletaan selvittää sitä, että kuka on tämän takana. Ja siinä Heletryn meidän tämä, joka tämän jopin meille antoi, niin sanoi, että no se on kyllä usko puhetta, mutta paskon, tai paska puhetta, mutta uskon. Niin tota, nyt sitten meidän pitää hänelle, otinhan mä oikein, kyllä, piti vielä varmistaa, että otin oikein, että upgradeit, että kokeillaan tätä uutta reittiä tässä näin Timon suosittelemana, niin meidän pitää nyt hänelle selvittää, että kuka hän on, mitä hän haluaa sillä, ja nyt sitten meitä on kutsuttu tämmöiseen niin kuin diplomaattiseen kokoukseen eri rotujen toimesta, eli ihmiset, haltijat ja sitten noi kääpiöt. Nyt sitten käydään vähän tutustumassa, että mikäs täällä on tää homman nimi. Toki meitä hän ei virallisesti ollut kutsuttu, mutta me pöllitään semmoinen kutsu
kutsu tota kortti, että päästään sisälle kuuntelemaan, että tästä, mitäs täällä nyt oikein tapahtuu. Ja tää on tosissaan tää uusi reitti. Ennen vanhaa mentiin tosta ohitte ja haettiin tavaroita. Nyt kokeillaan, että päästäänkö monella yrittämällä sitten tänne sisälle. Eli tarkoitus on se, että noi kattoo tänne alas, nappaa meidät ja siitä ekalla. Ekalla. Nappaa siitä tota niin sisään. Hyvä. Me otettiin siitä, että me saadaan heti 5 metriä tätä meidän kloonia tonne eteenpäin. Ja tuolla on, mitä me kutsutaan databaseiksi. Ja ketään pitää sisällään koko tämän kentän tehtäväkartan. Eli me voidaan vaan täältä käydä sanoa, että kyllä ollaan kaikki suoritettu. Ja mennään eteenpäin. Normaalisti me vanha taktiikka oli se, että me mentiin tonne vuoren sisälle. Pikkusen eteenpäin mennään. Siellä on semmoinen pieni aukko, mihin heitä toi kakuudi sisään. Teleportataan ja laskeudutaan tonne. Mutta tämän avulla me säästään semmoinen, tähän mä sanoisin, minuutti. Minuutti tota niin sitten aikaa. Se on tullut tähän uutena taktiikkana. Ja sen takia joudutaan pikkusen näitä päivityksiä ottaa eri tahtiin, että me saadaan ne pisteet laitettua oikeisiin paikkoihin, koska muuten ne ei riitä. Ja nyt sitten me tarvitaan täältä tämä rebirth, mitä aikaisemmassa versiossa otettiin saman tien, mutta tässä versiossa otetaan vasta nyt. Katsotaan, että tuleeko kuolema korjaamaan, ei pitäisi. Joskus ei tiedä, että miten AI käyttäytyy, mutta pitäisi olla so far so good vanhaa kunnon tapaan kongi päälle. Koska jos se oltaisi se boltti laitettu suoraan siihen niskaan, niin tänne tulisi hälytys. Mutta koska siellä on tota, niin toi kello rämähtänyt hänen päällensä, niin nehän katsoi, että aijaa, siinä on käynyt joku onnettomuus. Ei täällä mitään tapahdu muuten erikoista, niin ei tule sitten hälytys sen tähden. Ja kohta päästään sitten tonne loppusuoralle taas. Tää on tästä ihan tuttua huttua. Tosta pieni kutskene. Päästään tänne parvekkeelle. Ja tosiaan tää on yksi niistä kentistä, missä mulla ei ole mitään tietoa, missä database löytyy. Jokaisessa kartassa niitä on, mutta tää on yksi niistä harvoista, mulla ei ole mitään hajua. Mä oon etsinyt tässä varmaan 10 tuntia. Mä en tiedä, mistä se löytyy. Jos joku jaksaisi etsiä sen, olisi hirveän kiva. Boundary Break-kanavalle terveisiä, että viitta, voisitko käydä etsimässä? Olisi hirveän kiva. Joo, tässä ei ole oikeastaan, no kohta saa lukea tätä, mä näytän nopeasti. Tämä Mission 3 on ylivoimaisesti nopein tehtävä koko pelissä, koska me 2 kertaa löydetään heti alusta database, jota me käydään suorittamassa, niin sitten sen jälkeen tulee pelin pisin ja tylsin tehtävä, niin sit saadaan lukea lahjoituksia, jos niitä on tullut luettavaksi. Eli tää on se, mikä alun perin sitten tota niin, aikanaan oli Styxin epävirallisella fani- tai tuolla Reddit-sivustolla etusivulla. Eli joku random pelaaja oli vaan sattunut löytämään, että oli pelannut peliä, tullut tänne näin, vartijat perässä, ja ne tulee tutkimaan, että mitä Styxi täällä tekee, raahannut tästä lävitte, koska me ollaan väärässä kohtaa, ja kappas kehvana, täällähän sattuu olemaan database ja jumalvalo. Ja musta on huvittavaa, että joku on vaan sattunut, niin kuin olen oikeassa paikassa oikeaan aikaan, niin siitä ja noin. Mutta tosiaan tässäkin on, silloin kun mä aloitin runaamaan, hetkinen, tähän mä valehtelisin 5-6 vuotta sitten, niin on hiukan muuttunut, mutta silloin oli tosiaan kiva vielä etsiä näitä juttuja. Nykyään se on vaan hiusten niinku repimistä päästä, kun yrittää miettiä, että mistä vielä voisi mahdollisesti löytää. Ja oliko sanota vielä yhtään löytyä silloin, kun sä aloitit runaamaan? Ei. Ei. Elikkä vanha eniprosentti oli vaan se, että tehtiin tehtävät mahdollisimman nopeasti. Ja sen aikainen VR, meidän länsinaapuri edustaja, niin se oli hyvää katsottavaa, kun sillä oli yli tunnin aika, missä se kuoli varmaan 15 kertaa. Jos nyt pyytäisin sua vetämään semmoisella tyylillä, niin muistuisiko enää mieleen? Ei, koska itse asiassa tämä on niitä harvoja kenttiä, mikä tappaa runi. Eli tässä on tehtävänä löytää diplomaattinen ihminen, ja tämä, joka oli varastanut tämän
Valtikan on shapeshifteri. Ja se on tappanut randomisti täältä yhden tyypin, ja se ruumis voi spavnata 3 eri paikkaa. Ja riippuen minne se spavnaa, se voi joko säästää 0 sekuntia tai antaa plus minuutin aikaa kelloon. Niin se, että tää on löydetty tää database täältä, mikä on suht nopea tehdä, niin on tehnyt tästä pelistä paljon mukavammin pelattavan. Siis eihän tää pitkällä olla noin vartti pelattu, mutta se, että joutuu resetoida aina, jos tulee huono RNG, niin vartti on kuitenkin pitkä aika. Mutta nyt tosiaan, jos on tullut jotain, niin tässä ei tapahdu yhtään mitään mielenkiintoista, niin olkaa hyvä. Dodin, tännehän on saapunut 20 euroa Dodginilta. Todellisia Goblin tunteja, todellisia Goblin pelejä. Ja näinhän se on. Nämä aamutunnit ovat raskaita joillekin, mutta me jaksetaan kyllä vielä tykittää. Ja huomenna tykitetään myös lisää. Ja huomenna on Finrunssin 10V viimeinen päivä. Taas aloitetaan sitten 10 aamusta ja lopetellaan joskus 4 jälkeen. En lupaa yhtään mitään, kuka pitkälle menee. Näistä ei ikinä tiedä. Ja tämä on tämän päivän viimeinen peli. Mutta silti muistakaa finruns.com/lahjoita. Rahat Norpille. Norpille paremmat oltavat, että jaksavat selviytyä. Ei kuole sukupuuttoon. Joo, kyllä pulleroa tarvitsee kaiken tuen, minkä se voi saada, niin pidetään meidän tätä Suomen kantaa yllä. Se on maailman harvinaisin. Ainakin nämä muistelisin. Tosiaan, nyt ollaan päässy tänne, mistä ämperiä tehdään. Eli ollaan täällä haltioiden luolastoissa. Ja täällä tulee sitten roubiisseja. Eli tämmöisiä ötököitä, mitkä haltijat on ottanut valtaansa. Nämä on ikäviä otuksia siinä mielessä, että jos sä menet liian lähelle, niin tappaa kerrasta. Oli sulla täydet hopet tai ei. Ja sitten niillä on semmoinen spitti, sylki, mitä ne lennättää. Ja kun niitä on massoittain, niin hopet hävii hyvin nopeasti. Mä käytiin tuossa ennen tänne kenttään tulemista hakea päivityksiä. Siellä on semmoinen Ethereal Dodge-niminen päivitys. Ja se antaa 50-50 mahdollisuuden sille, että aina kun meihin lentää projektiili, niin se heittää kolikkoa, että osuuko se vai tekeekö Styksi tämmöisen astral-projektionin, että se menee vaan meistä lävitte. Joskus käy hyvä tuuri, että tulee paljon niitä, että me voitetaan se kolikon heitto, ja joskus käy huono tuuri, että me saadaan paljon niitä sitten vastaan. Ja tässä kentässä on... Tiedetään, missä database on, mutta se on täällä aivan maalin lopussa, eli se on tuolla ylhäällä. Niin se ei hyödytä yhtään, että mä tiedän kyllä, missä se on, mutta ajallisesti ei säästä yhtään aikaa. Ja itse asiassa, jos sinne haluaa edes mennä, niin se kuluttaa vaan paljon enemmän resursseja, eli ei mitään niin kuin järkeä. Ei kuulu mitään, hysys, pois. Onko siinä samaa vikaa noissa alkupään kentissäkin, että ei kannata mennä, vai onko enemmän sitä, kun sä joudut keräilemään enemmän tavaraa siinä alkupäässä? Siinä on se, että meillä ei ole päivityksiä päästä vielä sinne. Joo. Esimerkiksi siinä tutorialikentässä, se on heti siinä oikealla, kun spawnataan niiden kallioiden takana, mutta meillä ei ole mitään keinoa päästä sinne ilman päivityksiä. Ehkä jossain, mulla on New Game Plussa olemassa, mutta muistaakseni siinäkään mä en taida tietää, että miten sinne päästään. Okei, mä unohdin ottaa noita kakuuneja, craftaa, kun me oltiin tuolla alkupaikassa, mutta tossa on vieressä crafting table, niin me voidaan käydä siellä vähän tekemässä niitä. Mä olin liian innoissani tulos tänne kenttään, niin mä unohdin. On täällä. Vai onko se skilliteepa? Voi ei. No, käydään katsomaan. Craft, yes. Kyllä mä tiedän, mä oon pelannut tätä aikaisemmin. Vaihtoehtoisia reittejä. Joo, mä tuossa harjoitelin vielä just ennen vähän muistin virkistystä ja nyt se kerkesi unohtua. Tässä on tosiaan
nämä Robeastit on siis, ne on sokeita, mutta niillä on erittäin hyvä kuulo, niin sun täytyy aika silleen tattia hyvin herkästi kääntää, että ne ei, Styksi ei lähde niinku tekee sitä pikakävelyä edes niinku maassa, koska sit jos ne, se on liian nopeeta, niin ne herättää mielenkiinnon. Ja kuten näkyy, niin ne on aika pitkää tuolla niinku hätätilassa. No nyt me voidaan, elikkä tallennus ainoastaan toimii silloin, kun ei ole hälytystä päällä tai et ole ilmassa tai tekemässä muuta toimintoa. Ja se mikä on tässä tosi nastaa on se, että se toimii D-padin oikealla painikkeella. Eli sä voit melkein koko ajan tehdä niitä pikatallennuksia, että jos epäonnistuu jossain, niin se on yleensä sitten muutama sekunnin aika menetys korkeintaan. Olettaen tilanteessa, että sä pystyt tekemään semmoisen ennen jotain haastavaa kohtaa. Tää kenttä on semmonen, että normaalisti tässä tapeltais lopussa semmoista kuningatar Robeastia vastaan, ja me saatais quartzia, eli, tai pure quartzia, eli semmoista ämpäristä vielä niinku tehokkaampaa jytätykkiä. Mutta koska peli, me ei fyysisesti koskettu siihen, niin me ei saada sitä itsellemme. Vaikka tuossa databasissa lukee, että get quartz, niin se ei silti anna sitä meille. Aivan. Eiku, oli. Joo. Ja nyt sitten ollaan käyty vihastuttamassa koko kansakunta, kun me käytiin tapattaa niiden kuningatar sieltä. Niin nyt sitten vartijat on meidän perässä ja meidän pitäisi jotenkin päästä täältä pois. Niin se, miten Helendrin meidän Aisa-pari tässä keksi, niin on se, että hei, näytellään, että me ollaan tavallisia goblineita, niin päästään täältä elävänä pois. Että siinä on tapa. Ja sitten meidät niinku, sen takia ollaan tässä niinku ilkosillaan melkein. Ja ei tosiaan hirveästi vaadi vaivaa, että päästään pois, hypätään vaan täältä muutaman kerran, niin ihmettelen, että nuo normikoblinit ei ole hoksannut sitä, mutta ehkä heidän älykkyys määrä ei ole ihan Styksin tasoa, me ollaan meidän aika harvinainen tapaus siinä mielessä, että pystytään esimerkiksi puhumaan, se on jo niinku goblineiden tasolla erikoista. Noin. Ja tässäkin tiedettäisiin, mitä TDPissä on. Se on suurin piirtein meidän tuolla takana, mutta koska tämä kenttä itsessään on niin lyhyt, niin me vaan mieluummin tehdään tämä enemmän tai vähemmän normaalisti, niin säästää siinä vähän resursseja ja sitten pystytään käyttämään sitä sitten myöhemmin. Me tullaan kyllä siellä käymään vielä tämän runin aikana, että jos olette ikävöinyt, niin näkyy kyllä. Ja pikkusen myöhemmin. Nyt sitten me pitää mennä tuonne arkkuun piiloon, että me lennetetään täältä pois ilman huomiota. Ja päästään sitten Hunters Villageen. Elikkä nyt ollaan vasta puolessa välissä meidän pakomatkaa. Meillä on kaksi tapaa päästä täältä pois. Joko kapteeni vie meidät laivalla, tai sitten toi meidän aikaisemmin kaveri Efreon on joutunut tänne poseen, eli lukkojen taakse, niin voidaan vapauttaa hänet ja sitten hän sitten tulee päästää meidät ilmalaivassa pois. Ongelmana on se, että ennen vanhaan, kun mä näytin tätä peliä, niin haettiin Efroni, koska se luultiin, että se on nopeampi. Siinä oli kaksi ongelmaa. Se on aika pitkä se tehtävä ja Efronilla on välillä vähän paha tapa, että hän jää jumiin sitten siltaan. Eli se voi vaan klippaa sen sillan lävitte. Ja joskus sen pystyy työntämään siitä pois. Joskus se vaan jää siellä jumiin ja se on resetti siinä kohtaa, että tehtävä alusta, koska sitä ei voi muuten. Se on softlocki. Mutta sitten tässä vuosien aikana on tullut muutakin porukkaa pelaamaan. Niin me käydään hakemaan tätä humalassa oleva, tai no humalassa edelleen oleva kapteeni, jolla on hyvin mielenkiintoinen nukkuma-asento. Ja me voidaan vaan heittää tää parvekkeelta alas. Tää ei ota mitään vahinkoa. Ehkä se on se kaikki alkoholi, mikä sitten tekee immuuniksi tälle vahingolle. Niin se nopeuttaa tehtävää huomattavasti. Pommakke ei ole nyt liikaa.
siihen juomaan. Elikkä tästä näin, sinne menee ja ei kuule tunnu missään. Nyt sitten odotetaan, että sitten menee vartija ohitte. Se on, no se on tuolla, mennään vaan. Elikkä kääpiöllä on se, että kun neillä on paras hajuaisti, niin tota, ne pystyy nähdä meidät, tai niinku haistamaan jopa näkymättömyyden lävitte. Mutta onneksi ne ei tosissaan tullut mitään hälytystä, koska ne ei nähnyt meitä kantamassa kapteenia sinne botskia. Tosissaan sitten siinä aikana, kun se kapteeni on selvittänyt päänsä siinä matka-aikana, niin hän sitten vie meidät turvaan tänne kotipaikkaan. Nyt sitten Heletron on vähän ottanut kans siihen juomaa, simaa, on humalassa sanonut, että ylempi taho on ottanut häneltä hänen rankkiinsa pois ja antanut ne kahdelle henkilölle, Grabjackille ja Arlokille. Tämä oli ennen tosi kiva tehtävä. Harmi vaan, että löydettiin databasein. Päästäisi se sekin skippaamaan. Elikkä ennen vanha piti se, että piti kaksi kaveria käydä nirhaamassa. Niiltä ottaa heidän noi lätkät pois ja tuoda ne sitten tänne ovelle. Mutta tosiaan nyt me voidaan mennä vaan suoraan ovelle ja klippaa lävitte tällä kahdella kakuunilla. Ennen siellä meni kolme, mutta sitten vaan tehtiin tarpeeksi tutkimustyötä, että löydettiin oikea kulma, mistä päästään sitten kahdella lävitteen. Ja tässä sitten käytetään hiirtä apuna, koska tämä on sen verran tarkka tämä heitto tonne. Noin. Oh-oh. Joo, ei. Se jäi vähän vajaaksi. Taisin muuten unohtaa ottaa se upgradein pois. No, katsotaan, kyllä tää pitäisi tälläkin mennä. Ja tuolla. Okei. Okay. Täältä näyttää. Sitten kautta löytää oikein kulma. Menikö ykösellä? Ei kalla. Ykösellä, kyllä. Elikkä se on vähän harvinaisempaa, että ekalla saa, mutta oikea kulma kun sattuu löytymään, niin se on tosi kiva. Ja nyt sitten, jos ei meillä olisi feline-skelli, eli se antaa meidän pudottautua korkeimmista asioista ilman, että normaalisti kuoltaisi, niin tämäkään ei olisi mahdollista. Eli täältä käydään tsekkaamassa, että kyllä, ollaan tapettu kaksi henkilöä, otettu heidän noin jutut takaisin ja tehtävä suoritettu. Ja tässä tehtävässä tämä nimenomaan seuraava asia, mikä tulee, eli me palataan meidän tukikohtaan, niin siellä syystä, koska en tiedä minkä takia, niin nämä haltijat on vaan jostain syystä vaan kidnappaa meidät ja jättää meidät tänne heidän rituaaliseen paikkaan, eli labyrinttiin. Labyrintissä on 6 tehtävää, mitkä pitää suorittaa, voima, taito ja 6 muuta attribuuttia, niin tämä oli pisin tehtävä helposti koko pelissä. Ja silloin kun mä aloitin tätä runaamaan, niin mä olin, että joo, ei, tästä ei tule kesää. Niin aloin tutkimaan, että miten sitä voitaisiin päästä nopeammin eteenpäin. No, sinänsä ei kestänyt kauan, mä löysin, että okei, tässä pääsee out of bounce, hienoa. Mä menin suoraan loppuovelle, painoin, että se näytti vielä, että okei, aktivoi loppu, toi kutskene. Okei, siinä on hyvä homma. Sitten potkaisee takaisin tähän leveliin. Mitä ei tapahtunut? Mä sanoin, että häh? Ja okei, mielenkiintoista. Eli se ei hyödyttänyt meitä millään tavalla. Mä aloin kuitenkin laitoin se julkiseksi, että hei, mä löysin tämmöisen hienon jutun, mutta ei tää nyt oikein hyödyttänyt mitenkään. Niistä toinen suomalainen runa, joka siihen aikaan vielä niinku reititti ja katsoi tätä juttuja, että hei, mä löysin täältä jotain tämmöisiä laattoja, mitä sä voit käydä aktivoimassa. Ja tää oli sitten lähtölaukaus silleen, että alettiin jokaisesta tasosta etsimään databaseja. Ihan vaan, koska tää oli niin pitkä tehtävä. Siis tää on kasuaalisti ihan kiva, mutta speedrunina tää on aika tylsä. No, sit saatiin harvinainen bunny hoppi. Mutta tosiaan täältä nää löytyy ja meillä on 6 tehtävää, mitkä meidän pitäisi suorittaa, niin kasuaalisti ihan jees, mutta tosiaan meidän pitäisi mennä nopeasti, niin helpompaa vaan käydä tekemään tälle huijaamalla. Tykkääksä tästä pelistä, kun sä yrität sitä näin vähän pelata? Varmaan kysymys, joka voisi joka ikiselle eniprosenttia runaavalle kysyä. Mä pelaan speedrunaa, koska mä rakastan. Ja nyt sitten käydään vanhoja asioita lävitse, eli tää, joka kävi sen valtikan varastamassa, niin on nyt liittoutunut meidän kanssa, koska hän haluaa saada hänen haltijatoverinsa pois Amberin
kiusauksesta. Eli jos voisi verrata vaikka, en mä tiedä, ehkä alkoholiin, niin hän haluaa niin kuin vierottaa heidät pois, että Amber on pahasta. Toki se antaa niin kuin voimaa ja hyvän fiiliksen, mutta se ei ole välttämättä ihan luonnontuote. Niin. Nyt sitten meidän pitää lopettaa tämä tuotanto, niin meidän pitää käydä sitten tekemässä asioita. Eli ensimmäiseksi homman nimi on se, että meidän täytyy tuhoa se luolasto, missä me oltiin aikaisemmin, että tämä tuotanto pysähtyy. Ja tokana hommana, en muista tarinaa nyt ihan täysin tasan tarkkaan, mutta jostain syystä me halutaan, että ne alkaa tappele toisessa kanssa. Kai siinä on joku poliittinen syy. Ja tämä on harvinainen database siinä mielessä, että nämä laatat on jostain syystä ilmassa. En tiedä miksi ne on. Mutta sattuman oikustan on just sen verran lähellä, että me voidaan tästä oikein ajoitilla hypyllä saada näistä sivutehtävässä kiinni ja tämän avulla sitten hyppii tonne päätehtävän luokse. Vähän vaan sokastuu samalla. Joo, se on sitä jumalvaloa, mitä mä oon puhunut muutaman kerran, että mä en oikein tiedä, missä se tapahtuu. Välillä tulee eri kulmista, välillä tulee samasta kulmasta, joka kerta se on eri kohdassa. Mutta onneksi sitä nyt ei ihan hirveästi ole näkynyt. Ja nyt sitten ollaan taas täällä Noble Quarterissa, missä alun perin oltiin. Databassia voitaisiin käyttää, paitsi että vartijat ei saa nähdä meitä. Ja nopeampaa muutenkin vaan tappaa tämä diplomaatti, että me saadaan se sota käyntiin. Niin. Tämä ei ole pitkä tehtävä myöskään. Mikä on aika huvittava, että molemmat lyhyet tehtävät on ollut tässä samassa kentässä. Ennen vanhaa me tehtiin tämäkin silleen, että me houkuteltiin se pois etäisyydeltä, että me saadaan se tapettua rauhassa. Mutta sittenhän me tajuttiin, että hetkinen, mehän voidaan mennä invikseen ja tappaa sitä kautta, että kuka ei näe, kuka sen teki. Niin, aika big brain move. Noin. Pistää siihen toi sikari, että näyttää siltä, että noi elfit on tehnyt sen ja nyt sitten vaan lähdetään menee. Ja täällä tosiaan tikari lentää aika huolella, niin senkin takia se Ethereal Dodge on erittäin hyvä skilli, että ei sitten kuolema korjaa niin nopeasti. Täällä meidän ilma-alus sitten odottaa. Ja nyt sitten tulee kans pitkä tehtävä, missä käydään hakemaan ne kolme pommia, että me voidaan räjäyttää se paikka tuusan nuuskaksi. Ja eipä tässä oikeastaan mitään sen kummallisempaa. Me vaan käydään hakemaan kolme pommia ja mennään seuraavaan tehtävään. Että ollaan taas täällä Hunter's Villagessa. Jos jotenkin noita upgrade-pisteitä saisit enemmän ilman, että siihen aikaa menisi, niin onko siinä mitään hyödyllistä, mikä nopeuttaisi pelaamista muutenkaan? No tässä Spirun mielessä ei oikeastaan, että ne on ne, mitkä me otetaan siinä about puolessa välissä peliä ja pidetään siinä, mutta esimerkiksi New Game Plussa, minkä mä oon kehittänyt, ei ole virallinen kategoria, mutta siinä kun me saadaan kuartsit käyttöön, niin siellä on esimerkiksi semmoisia, että passiivisesti saat koko ajan lisää niin kuin ämberiä tonne varastoon, että ei tarvitse käyttää noita putiloita tai saada sitä kenttien välissä. Mutta tässä eni prosentissa, niin eipä oikeastaan. Tää tulee. Okei, no se meni ihan okosti. Piti vähän improvisoida, mutta hyvin selvitti. Siinä vartija kattoi kans tyhjää toria. Tai mikä toi on, tyhjää farmers markettia. Kylään taitavin vartija. Kova palkkasi. Ja tästähän on harvinainen peli siinä mielessä, tästä löytyy myös kooppi. Eli jos haluaa kaverin kanssa mennä vähän hiippailemaan ja kenties lahtaa porukkaa, niin onnistui myös kaverin kerran. Ja siinä on se, että sä alussa tehdään se, että Styksi pystyy tekemään klooneja, niin sun kaveri ottaa sitten kloonista vallan ja sä voit aiheuttaa yhdessä kaaosta. Ja jos on kiinnostunut speedrunaamisesta, niin meillä on Discordi siellä käytössä. Meillä on myös
Load Removeri, tehnyt yksi meidän entinen runaaja, nykyinen runaaja, entinen runaaja, mitä haluan sanoa, ei ollut aktiivisena pitkään aikaa, mutta ennen kuin lähti, niin teki Load Removerin, niin ei ole väliä, että miten pitkä latausta on, kaikki pelaa niin kuin samalla viivalla, niin sekin jo helpottaa huomattavasti. Nyt ollaan täällä, sitten takaisin täällä jääpiöiden luolastossa. Ehkä, vai elfien, jomman kumman. Ja nyt sitten käydään ne kolme pommia laittamassa, mutta koska tosiaan mä aikaisemmin vihjailin siitä, että täältä löytyy database, niin mehän käydään sitä sen luona mieluummin. Tää on kans siitä jännä kenttä, että ennen vanhaa tähän oli semmonen, aikaisemmin näitte ton vesiputouksen, niin ennen vanhaa mentiin sieltä, mutta sitten mä löysin tämän toisen tavan mennä täältä, että sitten se on oikeastaan preferenssikysymys, kummasta haluaa mennä. Siinä vesimyllytaktiikassa on se, että sulta täytyy olla alkemistin laatikko, että se pystyy lennosta tekemään lisää noita kakuuneja, koska se vaatii vähintään 4 niitä. Että sä pystyt pääsemään sinne databasen luokse, ja tää vaan 3. Elikkä sun pitää pikkusen enemmän pisteitä käyttää sitten runiaikana. Ja kerätä lisää noita ingredientsejä, että saa tehtyä ylipäätään niitä kakuuneja. Ja nyt ollaan taas täällä Goblin Prisonissa, elikkä normaalisti silloin kun oltiin, niin täällä oli paljon väkeä, mutta nyt kun tää on käyttämättömässä tilassa, niin tänne ei spawnaa mitkään muut kuin noin periaatteessa niin kuin kiinni olevat asiat. Ja täällä ei ole vartijoita eikä muuta elämää. Ja nyt sitten yritetään tehdä semmoista tarkkaa heittoa tuonne yhden vaateräkin taakse, niin tässä voi mennä muutama yritys. Mä valehtelin, se meni ekalla. Ei kallon. En mä edes odottanut, että se menee oikeesti ekalla. Pelkällä ohjaimella noitten tähtääminen taitaisi olla vähän turhan haastava. Joo, me tosiaan käytettiin tuossa hiirtä avuksi. Aikaisemmin mä tähtäsin pelkällä tatilla, mutta nykyään mä oon tuumannut hiirellä, saa niin paljon tarkempia noita kulmia tehtyä, niin se helpottaa huomattavasti. Ja tosiaan, aletaan olla viimeisessä tehtävässäkin, niin ollaan jopa ihan aikataulussa. Mä oon jopa vähän hämmentynyt tästä, mutta hyvä homma vaan. Otetaan tosta vielä viimeiset kakuunit esiin. Mä yritän näyttää, jos mä vaan pystyn. Eli tässä on nykyään bännetty skippi, eli Houdini. Kun me latataan toi seuraava kartta, niin siinä on mahdollisuus, että peli tekee tallennuksen heti alussa. Ja jos se tapahtuu ja me ladataan se tallennus, niin meidän vika bossi vaan despawnaa. Mutta katsotaan onnistutaan. Mä kokeilen sitä pari kertaa ihan vaan show vuoksi, niin... Nope. Jos on tullut lahjoituksia vielä, niin tässä kohtaa voi niitä höpistää. Valitettavasti nyt ei ole tullut uusia lahjoituksia, mutta niitä voi aina laittaa osoitteessa finrooms.com/lahjoita. Nämähän menee suoraan lyhentämättöminä tuonne norppien keruuseen ja supitulot me laitetaan sitten näiden tilojen hankkimiseen, uusien kamojen hankkimiseen, tapahtumien järjestämiseen. Se, että meillä olisi täällä näin pelaajilla, olisi kaikki hyvin. Joo. Eli tosiaan tuossa on toi viimeinen bossi. Ideana oli se, että yritettiin despawnaa sitä, että peli tekee tallennuksen heti tuohon alkuun, kun tullaan tähän tasoon. Mutta joskus se onnistuu, joskus ei. Mä en oikein tiedä, mikä siihen vaikuttaa. Mä epäilisin, että jotenkin peli lataa hirveän raskaasti tätä kenttää tai muuta vastaavaa, mutta... Kaikki, kun ei sitä saa kerran tehtyä, niin se on sitten bännätty ihan virallisestikin. Ja jos se on
onnistutaan siinä despawnauksessa, me tarvitaan yksi ylimääräinen kakuuni, koska se tekee meille sillan siihen, että me päästään ylitten, mutta jos ei se ole siinä, niin sitä siltaa ei myöskään tuu. Ja tää on siinä mielessä tosi ikävä pomotaistelu, koska hänellä on pelkkiä one-shot killejä, kaikki muu paitsi laaseri. Elikkä nyrkistä kerrasta. Nyrkki on kerta, kivet on kerrasta. No siinäpä oikeastaan se. Tietenkin tässä kohtaa kans laaseri jos iskeytyy, niin mehän mennään tonne jorpakkoon, kun leppä keihäät, niin. Mutta nyt aletaan tosiaan olla loppupuolella, odotellaan vähän, että päästään kiipeämään tätä ylöspäin. Eppisellä musella. Tässä otetaan vähän sima juomaa täältä varastosta noin, että saadaan täydet ämpärit. Noin, mennään vielä tässä kohtaa näkymättömäksi. Sieltä tulee valo, mutta se ei meihin kohdistu jostain syystä, niin se riittää. Tässä kohtaa mä haluan kiittää, että Deogia vielä jakso tähän aikaan tulla valvomaan mun kanssa tätä peliä. Kiva, kun olit siinä vieressä höpisemässä. Pakko valvoa, kun sulla on majoituksen ainoa tavaimet tällä hetkellä, niin mulla on ollut vaihtoehtoja. Ja sieltä tulee 3, 2, 1 ja aika. Se olisi ollut suppi 40 ilmaista kokeilua, että yllättävän hyvin kyllä maratonin runiksi. Nyt ei jaksa katsoa huonoja vitsejä. Kiitoksia, että sain olla näyttämässä ja varmaan tästä näin ei muuta kuin hyviä öitä, ellei Deogin ole vielä jotain fiksua sanottavaa. Parempi ehkä mennä nukkumaan tässä vaiheessa. Joo, tosiaan. Kiitos tästä runista. Kiitos kaikille, jotka olette jaksanut valvoa meidän kanssa. Kiitoksia kaikista lahjoituksista tähän mennessä. Nyt me mennään pienille nokosille ja huomenna palataan 10:00. Mikäköhän peli meillä siellä oli hetkonen, minä en osaa ajaa tietokonetta nähtävästi. Eli 10:00 aikaa palataan A Hat in Timein parissa, joten nähkäämme silloin. Nyt meidän osalta hyvää yötä.